Järjestyksen valvojamme varmistavat sujuvan ja turvallisen asioinnin tapahtumissa ja julkisissa tiloissa. Kun paikalla on ystävällinen, valpas ja ensiaputaitoinen järjestyksen valvoja, asiakkaasi ja vieraasi ovat hyvissä käsissä. Tapahtumaturvallisuuteen erikoistuneet järjestyksen valvojamme osaavat ennakoida riskejä ja kiinnittää huomiota seikkoihin, jotka voivat aiheuttaa häiriöitä suurissa väkijoukoissa. He varmistavat, että tapahtumasi sujuu häiriöittä ja osaavat reagoida nopeasti poikkeustilanteissa. Julkisten tilojen valvontaan erikoistuneet järjestyksen valvojamme auttavat ja opastavat esimerkiksi sairaaloissa, julkisessa liikenteessä tai kauppakeskuksissa. Heillä on valmiudet reagoida yllättäviinkin tilanteisiin tahdikkaasti ja tehokkaasti.